this having sound as well? Yep. No stupid of Finlandese. You should talk in Finnish here. No, tässähän näkyy nyt tää niinku normaali lähtönäkymä, mikä on nyt. Mentiin tähän Kiitotielle ja tässä yleensä laitetaan niinku lähtötehot päälle ja sen jälkeen vaan niinku lähdetään Turkuun. Ihanaa Suomen kanssa. Ihanaa Suomen kanssa. Terveisiä Turun Pallivahdesta. Tässä lähdetään tää on Turun tosta vanhalta kentältä, niin lähdetään, tässä on RVR sellainen 5300 metriä ja tästä me sitten kajautetaan. Ihanaa Suomen kanssa. Kiitos ja tervehdys.